Tervetuloa Circuit Motorsportin Telakan tiloihin tänne Helsingin keskustaan. Meillä on täällä Antti Terho, 20-vuotias, käsittämätön lupaus. Jätkä oli viime vuonna kakkonen SM-sarjassa. Kyllä. Menikö hyvin kausi? Ei. Ei, et ollut tyytyväinen? En. Okei, eli ootko nyt valmiimpi tulevaan kauteen? Uskoisin niin. Mikä sulla on tavoitteena? No, aina parempi sijoitus tai eli se on se voitto. Se on sitten voitto. Aika kova. Mutta siellä on aika paljon kuulemma uusia kuljettajia tulossa, niin mitä ajatuksia se herättää? Kilpailu kovenee todennäköisesti, veikkaisin vai? No, se on aina vaan parempi asia. Soap vaan paranee. Kaikki kovat nimet vaan mukaan. Se on juuri näin. Miten miten sä oot valmistautunut tähän tulevaan kauteen? Ootko treenannut paljon? Ei. Et yhtään? En yhtään. Et ollenkaan ajanut? Ootko pelaat sä muuta e-sportsia sitten? Tuleeko oltua koneella? No kyllä tulee ja tulee pelattua enemmän muita simulaattoreita kuin tätä, mitä meillä on nyt tässä käytössä. Okei. Okay. Että pitää vähän totutella siihen, kun ei ole pitkä aikaa ajanut. No mutta nyt meillä on aikaa tässä, niin huhtikuussa alkaa sarja, niin kun jos sulla on kilpailu tai kisa on niin kuin, 5 päivän päästä, niin käytkö silloin kuitenkin ajamassa joka päivä vai? Treenatko? Joo. Siis jos niin kuin kisan lähempänä ja sitten ihan varma se osallistuminen, niin ehdottomasti tulee ajettua ihan niin kuin joka päivä. Pitääkö jätkä fysiikasta mitään, niin kuin fyysisesti? Pitääkö olla kovassa kunnossa, että jaksit tääntää tuolla tuntikausi? Käytkö salilla? En poraamassa? Käy. Et käy? Ei ole aikaa. Ei ole aikaa. Kun pitää ajaa niin paljon, että... Se on oikein, mutta eihän se mitään. Kuinka kauan siinä kestää viime vuonna esimerkiksi, kun sä olit SM-sarjaa ajoit, että sä opit sen uuden radan, niin menikö siinä niin kuin tunti, että se oli niin kuin hanskassa vai? No siis, tämä simulaattori oli jo ennen sitä mulle tuttu, niin kaikki radat oli aika tuttuja, että lähinnä vaan sen auton niin kuin totuttelemiseen niin kuin aika, että sen säätämiseen ja tämmöiseen, niin kyllä siihen meni se oma aikansa, mutta jos olisi ollut ihan täysin uusi simulaattori mulle, niin kyllä siihen olisi mennyt niin kuin ainakin 10 kertaa enemmän aikaa. Miten sen säädät sä paljon sitä autoa per kisa aina? Joo, siis ihan niin kuin radan mukaan ja oman maun mukaan ja niin kuin ilmaolosuhteiden mukaan, onko tuulta tai ei ja tämmöistä. Mitä kaikkea siihen kuuluu? Renkaat, jousitus? Joo, siis renkaat, jousitus ja siivet, downforce ja kaikenlaiset tämmöiset aurauskulmat ja kamperit ja ihan siis todella paljon säädettävän autossa. Miten mitä hyvää sun mielestä e-motorsportsissa on? Mikä on se sun mielestä juttu? No se on se, että sitä pääsee ajaan ne, jotka haluaa niin kuin tosi elämässä pääsee ajaa. Ja se on vaan hieno, että ne joilla ei raha riitä, niin ne pääsee sitä ajaan niin kuin mahdollisimman niin kuin realistisesti. Mm. Kuinka miten tuo rahapolitiikka tuossa alkaa liikkuu e-sportsissa aika paljon rahaa jo, että meitä normaaleita urheilijoita käy vähän kateeksi, kun siellä on nimittäin sen verran jo e-sportsissa rahaa liikenteessä. Kuinka paljon se motivoi sua? No aika paljon kyllä paljon motivoi. Aika harva urheilija uskaltaa sanoa sitä, että tekee tätä rahasta. Yleensä ne vastaa aina, mutta e-sportsi-ihmiset näköjään uskaltaa sanoa sitä. Mä teen tätä pelkästään rahasta, musta se on hienoa. Miten sä näet sitten tämän tulevaisuuden sekä e-motorsportsissa että e-sportsissa? E-sportsiin kuuluu kaiken näköistä erilaista lajia, niin mikä on tulevaisuuden näköinen? No samalla kun tämä teknologia ja tietokoneet, tämmöiset kehittyy koko ajan ja pelinaitteet kehittyy ja tulevaisuus on ihan niin kuin mä sanoisin, että siitä tulee varmaan ihan maailmanlaajuinen laji, että tästä tulee. Meinnätkö, niin kuin, että olympialaisia sitten tulisi? Niin kuin... Ei olympialaisia, mutta ehkä ei olympialaisia, mutta ei, niin. ei tietenkään niin kuin, mihinkään kesä- tai talvi-olympialaisia olla menossa. Ei. No mutta onhan siellä skiit-ammuntakin esimerkiksi olympialainen, ei sekään nyt tarvitse fyysisesti ihan mahdottomia. Ja sitten henkinen painehan tuossa on kova. Oh. Sehän siinä on mun mielestä hienoa, että jos sä vertaat esimerkiksi golfariin, joka on puttaamassa sitä viimeistä puttia, niin sehän on aika tärinä. Mm. Niin tossahan on tismalleen sama juttu, että se on kilpaurheilua kuitenkin. Mm. Onhan se henkinenkin, että jos ei se ole fyysisesti niin raskasta, niin onhan se henkisen puolen kovuushan siinä on aivan mahtava juttu. No pidätkö sä sitä sitten niin kuin urheiluna, e-sportsia? Onko se urheilu vai ei? Sano nyt suoraan. Se on vähän siinä ja siinä, riippuu mikä laji.
jotkut lajit oikeasti, niin kuin esimerkiksi tämä niin kuin e-motorsportti, niin kyllä se vaatii jollakin tavalla niin kuin kuntoa takapuolesta, että jaksaa niin istua niin kuin kauan ja ajaa joitakin endurance-kilpailuja, niin siinä mielessä kyllä, ja sitten jotkut tietokoneperit, joissa riittää, kun vaan niikuttaa hiirtä ja painaa näppäimiä, niin no vähän siinä siinä. Niin. En osaa sanoa. Mitäs tuommoiselta e-sport-tähdeltä vaaditaan? Mikä on se? Miten se pitääkö sun olla, niin kuin mulla oli aina se, että kun sä olet urheilustarbane, niin piti olla esikuvana nuorille esimerkiksi. Niin onko teillä sama juttu? Pitääkö teidän käyttäytyä? No. Mitä siltä vaaditaan? Mitä teiltä vaaditaan? Mikä on se tärkein ominaisuus? No se itsevarmuus ja rohkeus ja se, että uskaltavaa painaa kovaa ja... Toi on hyvä. Tällaista. Hieno. Kiitos.